Tervetuloa menestystä etsimään. Mä Antti Pietilä ja tänään me tututaan VividWorksiin, visuaaliseen myyntikonfiguraattoriin ja yritykseen, jolla on aivan älyttömän kokoinen markkina ja kuinka haastavaa se markkinan ottaminen on. Mulla on vieraana VividWorksin toimitusjohtaja Jarkko Leppälahti. Tervetuloa showhun, Jarkko. Huomenta vaan. Te teette visuaalista myyntikonfiguraattoria, kuten otsikkokin puhuu mahdottomasta mahdollisuudesta, älyttömän kokoinen markkina maailmalla. Tänään me puhutaan siitä, kuinka haastavaa sen älyttömän mahdollisuuden lunastaminen on. Me puhutaan erilaisista kasvumalleista, me käydään teidän historiaa läpi. Sä oot tosiaan toimarina tullut muutama vuosi sitten. Puhutaan siitä, minkälaista on tulla ulkopuolisena toimarina kehiin. Mitä muuta? No varmaan tänään käydään läpi vähän niitä niin kuin valintoja, mitä SaaS-firma joutuu tekemään sen niin kuin taipaleella. Ja usein ne valinnat sit niin kuin ne liittyy go-to-market-malliin ja ehkä jollain lailla niin kuin tuotehallintaan ja miten ne tavallaan niin kuin yhdistetään sit niin kuin toimivaksi kokonaisuudeksi. Ehkä tommosia. Otetaan muutama tavallaan vielä tähän kontekstiin liittyvä juttua. Te olette tosiaan spinnattu CCC:stä 2006 ja tuotebisnekseen 2010 ja tällä hetkellä huitelette siellä jossain 3 miljoonan liikevaihdon hujakoilla, vajaa 30 henkeä Japaniin myöten. VividWorks käytössä. Sä oot tosiaan vuonna 2020 tullut. Joo, oikein. Kyllä. Taisi olla niin kuin joulukuun alkuun 2020, kun aloitin VividWorksilla. Ja tosiaan kun puhutaan visuaalisesta myyntikonfiguraattorista, niin otetaan vaikka Suomesta joku esimerkki, Vepsäläinen, menet sinne sivuille, haluat ostaa huonehyllyn. Joo, no varmaan se niin kuin kaikkein klassinen, mitä mä aina täällä Suomessa käytän, kun se löytyy jokaisen suomalaisen olohuoneesta, niin on niin kuin Lundia hyllyt. Kävelet Lundian myymälään tai niin kuin niiden nettisivuille, niin siellä sä pystyt tavallaan suunnittelemaan visuaalisesti hyllykokonaisuuden itsellesi ja näet suoraan kaikkien komponenttien hinnat ja sen kokonaisuuden hinnan ja pystyt periaatteessa niin kuin sit ostaa sen suoraan tai kävellä sit sinne myymälään ja sanoa, että voitaisiko tämä suunnitella loppuun asti niin sanotusti ammattilaisen toimesta. Että toi on hyvin sanotaanko niin kuin tyypillinen niin kuin käyttötapaus, missä niin kuin tarvitaan visuaalista myyntikonfiguraattoria. Mutta lähdetään vähän sinne tarinan alkuun. Mä luulen, että kaikki hahmottaa tämän ratkaistavan ongelman, eli sen, että kuin vaikea konfiguroitavaa tuotetta on ostaa, jos sulla on niin kuin osalista tarjolla tai loputon määrä speksejä, josta valitaan, että mitä lisävarusteet sä haluat tai et halua ja minkä värisenä tai näin poispäin. Oikeastaan otan vielä vähän niitä niin kuin keissejä, niin pienkin saa ehkä kiinni, kun nyt ettei vaan jäädä jumiin hyllyihin. Joo. niin jotain muitakin. No varmaan täällä niin kuin kotimaan kamaralla semmoisia nimiä, mitä tosiaan niin kuin löytyy monesta paikasta, niin tosiaan aika monet huonekaluteollisuuden yritykset, että tavallaan sekä niin kuin retail-puolella että niin kuin valmistuspuolella, mutta sitten niin kuin sit ulkopuolella siitä niin on esimerkiksi Lumanin parvekelasit tai Pihlan ovet ja ikkunat on varmaan niin hyviä esimerkkejä, joissa on niin kuin meidän softa käytössä. Ja sitten maailmalta niin tietysti saa vähän samaa kategoriaa, että erinäköisiä kotiin tulevia tuotteita, fyysisiä tuotteita, mutta ehkä silleen niin kuin, sit se kirjo on niin kuin vähän niin kuin monipuolisempi. Että jos nyt laittaa vaikka jonkun niin kuin tosi eksoottisen esimerkin, niin tuolta Japanista esimerkiksi löytyy 2 asiakasta. Toinen on Lixil, joka on Japanin suurin niin kuin kylpyhuonetuotteiden valmistaja, ja sitten löytyy toinen, mikä on tämmöinen Sankyo Frontier, joka valmistaa taas niin kuin modulaarisia rakennuksia. Ja kaikissa näissä tavallaan niin kuin sama juju, että heidän myyjät heidän myyntipisteissään niin käyttää tätä työkalua ja visualisoi sillä sen myytävän kokonaisuuden ja saa siihen sitten automaattisesti hinnat ja tekee tarjoukset ja sitten mahdollisesti jopa tilauksen lyötyy sitten niin kuin erppiin. Se, mitä me kuluttajana käytetään noita konfiguraattoreita, kuluttajina tai yritysostajina, ne liittyy just konfiguroitaviin tuotteisiin. Ja jos nyt ajatellaan sitä markkinaa, niin siellä on niin kuin
autoja konfiguroidaan, veneitä, rakennuksia. Itsekin rakentanut asiakkaalle rakennustelineitä. Kyllä. Ja niin poispäin. Että siis loppujen lopuksi ihan älyttömän paljon mahdollisuuksia ja maailma on iso paikka. Ja kun me tänään tullaan kuulemaan, niin sen mahdollisuus on ehkä vielä niin kuin helppo itse hahmottaa ja sijoittajillekin myydä, mutta sitten kun sitä lähdetään ottamaan, niin työtä on jouduttu tekemään paljon, eikä se ollut ollenkaan niin suoraviivasta kuin ehkä kuviteltiin aluksi. No just näin, ja tämä varmaan just on niitä niin kuin ensimmäisiä valintoja, mitä Vividworksissakin on niin kuin tehty, että mihin teollisuuden aloille niin kuin keskitytään. Ja tietysti ehkä yrityksen alkutaipaleella se oli kohtuu simppeliä, koska teknologia ei ollut kehittynyt vielä siihen pisteeseen, että tavallaan 3D:tä ja tuommoista visuaalista ilmettä saatiin edes niin kuin jokaisen päätelaitteeseen kahden niin kuin järkevästi. Että tavallaan valittiin sellaisia aloja, jotka oli valmiit niin kuin ottaa semmoisia pioneeristeppejä ja varmaan sitten, että se tavallaan niin kuin hyöty sen käytöstä oli niin iso, että se kannatti se investointi niin kuin tehdä. Ja tietysti niin kuin maailmanlaajuisesti varmaan niin voi sanoa, että esimerkiksi huonekaluteollisuus just sen takia, kun tällaiset tuotteet, minkä päällä mekin tässä niin kuin istutaan, niin ne on niin semmoisia, mitä jengi tykkää niin kuin tavallaan tarkastella, että sopiiko tämä nyt just mulle ja haluaa nähdä sen tavallaan niin kuin tuotteen eri yksityiskohdat. Huonekaluteollisuus oli ehkä niin kuin ensimmäisiä, missä se otettiin käyttöön ja sikäli sitten niin kuin Vividworks kykeni siinä, tai tavallaan teki sen valinnan, että okei, että keskitytään nyt niin kuin tähän, koska se oli tavallaan niin kuin markkina, mikä sitten niin kuin imi. Ja sitten muut markkinat vähän niin kuin on se tavautunut niin kuin sen jälkeen siitä. Lähdetään enemmän sieltä alusta. Sä oot tosiaan 20 vuodesta ollut mukana, joten ihan omakohtaista muistia ei löydy niistä alkuvaiheista, mutta hyvinhän sä ne tarinan kerroit, mistä homma lähti liikkeelle? No joo, nämä kaikki niin kuin yrityksen alkujen tarinat on varmaan semmoisia, mitä foundereilta jos kysyy, niin varmaan kertoo oman versionsa ja mä kerron sitten niin oman version, mutta joo, että 2006 niin kuin perustettu yhtiö ja pääpaikka on Oulussa ja ensimmäiset vuodet niin kuin yhtiö teki ihan räätälöityjä softaprojekteja ja sitten jossain vaiheessa just tämä nimenomaan mainittu niin kuin huonekaluteollisuus ja sitten tietyt käyttötapaukset niin kuin sen päälle todettiin, että no tähän pystyy kehittämään niin kuin tuotteen kohtuu fiksusti ja semmoinen ensimmäiset versiot niin sanotusta tuoteplatformista saatiin tehtyä ja sitten tavallaan yhtiö vähän siinä niin kuin samassa rytäkässä kun se tuotteistus niin kuin saatiin niin kuin alulle, niin sitten todettiin, että kannattaa lähteä hakemaan ihan kansainvälisestikin niin kuin asiakkaita ja tää nyt puhutaan niin kuin suurin piirtein jostain vuosista 2010 sitten niin kuin eteenpäin ja sitten yritys rupesi siinä kansainvälistymään tavallaan niin kuin niiden vuosien aikana ja oikeastaan keskittyi ainoastaan tähän tosiaan niin kuin huonekalupuolelle. Ja mä oon laittanut tänne, että te tuli sitten jossain 14 nurkilla WC mukaan. Joo, siinä oli ilmeisesti niin kuin pienempiä rahoituskerroksia niin kuin ennen sitä, mutta joo, siinä niin kuin 2014 voidaan sanoa, että oli semmoinen iso niin kuin steppi firmalle, missä tuli tosiaan sitten niin kuin venture capitalia firmaa ja otettiin myöskin lainaa ja noin poispäin ja lähdettiin tavallaan sitten sillä tavallaan niin kuin keissillä, mikä siihen niin kuin rakennettiin, niin lähti myöskin niin kuin Euroopan ulkopuolisille markkinoille. Ja käytännössä niin kuin se go-to-market, joka oli myös niin yksi valinta siinä varmaan, että miten asioita halutaan niin kuin viedä eteenpäin, niin se oli hyvin pitkälti tämmöinen, niin kuin, tämä on niin kuin ehkä jopa negatiivisilla konnotaatioilla varustettu sanonta, että se oli tavallaan niin kuin vientimyyntiä, eli hyvin pitkälti niin kuin outboundia, vaikka sinänsä mun mielestä ne myyntikeissit, mitä saatiin, oli ihan mahdottoman hienoja ja noin poispäin. Siinä tehtiin niin kuin paljon hyviä juttuja, mutta sitten se tavallaan niin kuin, go-to-market-malli, mikä siinä niin kuin valittiin, niin se oli kyllä tavallaan semmoinen malli, joka oli hyvin tämmöinen, niin kuin, ei nyt ehkä niin kuin mahdoton replikoida, mutta hyvin niin kuin vaikea replikoida.
Ehkä se niin kuin go-to-market-malli sinällään, niin se perustui myöskin siihen tavallaan semmoisen niin kuin ajatukseen, että näissä tavallaan asiakaskeisseissä, mitä me saadaan, niin niissä on aina jonkun verran räätälöitävää. Eli tavallaan me ei olla tyypillinen SaaS-tuote, jonka pystyy vaan tuosta vaan niin kuin ottamaan käyttöön. Eli meidän pitää implementoida asiakkaan 3D-mallit sinne softaan ja vähän tuotesääntöjä ja kaikkea muuta. Ja silloin tavallaan meidän pitää aina tehdä niin kuin käyttöönotto- tai implementaatioprojektia. Ja sitten kun se on tavallaan näin, niin sitten koettiin, että me halutaan myöskin ne myyntikeissit niin kuin myydä itse ja olla tavallaan niin kuin vastuussa niistä kaikesta niin kuin mitä siinä tapahtuu. Ja sitten tavallaan kun se go-to-market-malli oli tämmöinen, niin sitten myös siinä tuli ehkä sitten semmoinen tavallaan niin kuin tietynlainen haaste, joka on se, että no okei, että miten tuotekehitys pysyy perässä ja varsinkin, että pystytään tekemään fiksusti tuotehallintaa. Että nämä oli niin kuin isoja haasteita tavallaan tuohon malliin. Me puhuttiin tuossa alkukeskustelussa, niin sitten tuossa kävi just se, että tuotekehitys rupesi jäämään myynnin jalkoihin. Eli myynti myi ehkä enemmänkin kuin mitä pystyttiin toteuttamaan. Niin, no se on yleensä tällaisissa tavallaan caseissa just, missä sä teet aika vahvasti niin kuin outbound myyntiä ja sä haet tavallaan enterprise-tason asiakkuuksia, niin pikkufirmalle sit vaan tuppaa käymään niin, että ei me varmasti olla niin kuin ainoa, jossa sä myy ison keissin ja se on hienoa, kaikki hurraa ja niin sen pitää ollakin, mutta sitten tavallaan sen keissin toimittaminen tulee niin kuin tosi isoksi haasteeksi, varsinkin siinä kohtaa, kun sun pitäisi käytännössä vahtia sitä, että sulla on uniformituote, jonka sä pystyt oikeasti myymään sitten, ei pelkästään sille yhdelle hienolle asiakkaalle, minkä sä oot voittanut, vaan niin kuin niille niin kuin usealle seuraavalle, mielellään kymmenissä tai sadoissa laskettaville asiakkaille. Että tavallaan ehkä tuossa kohtaa, niin ainakin meillä, niin jälkikäteen se on helppo olla niin kuin jälkiviisas, mutta että kyllä siellä niin kuin tavallaan teknistä velkaa pääsi syntymään tuotteeseen just nimenomaan tavallaan johtuen tästä niin kuin mallista, millä sitten niin kuin yhtiö tavallaan toimii. Ja sinänsä varmaan mä itse epäilen, että jos kysyntä olisi saatu niin kuin markkinoinnin keinoin sellaiseksi, että näitä keissejä olisi oikeasti tullut, sanotaanko niin kuin kymmenittäin vuosittain, niin okei, se olisi ollut aika tosi haastava yhtälö niin kuin hoitaa, mutta toisaalta sitten varmaan sille olisi löytynyt niin kuin rahoittajatkin, koska se kasvu olisi ollut sit niin kuin sen verran iso, mutta ehkä niin kuin VividWorks pääsi niin sellaiseen asemaan, että niitä keissejä tuli, että ne kantoi tavallaan tietyn aikaa, mutta sitten tavallaan niin kuin, niitä ei tullut ehkä niin kuin tarpeeksi, jotta sitten tosiaan niin kuin ehkä sijoittajatkin olisi niin kuin nähnyt, että okei, että tähän kannattaa nyt niin kuin laittaa vaan niin kuin lisää rahaa ja sitä myöten sitten siinä kohtaa, kun mä tulin taloon, niin oltiin sitten ehkä niinku semmoisessa tilanteessa, missä oli pakko tehdä niinku jonkunnäköisiä, tai oli itse asiassa tehtykin jo ennen mun aikaa, oli tehty jonkunnäköisiä tavallaan niinku päätöksiä siitä, että meidän pitää muuttaa sitä mallia, miten yhtiö toimii. Mutta hiukan taaksepäin, se oli tosiaan niin mun muistiinpanojen mukaan sen 2018 nurkilla, niin homma oli ihan kivasti, 4 miljoonaa liikevaihtoa, mutta arria kuitenkin vaan milli. Eli oikeastaan niin kuin projektitalo, joka yritti näyttää tuotetalolta. No lukujen valossa just näin. Keissejä oli voitettu, projekti oli saatu niin kuin jopa maaliinkin asti, että oli tavallaan niin kuin näyttöjä siitä, että kyllä tämä tavallaan toimii, mutta sitten se just, että ollaanko se projektitalo vai ollaanko se tuotetalo, että siinä oli niinku just se iso kysymys ja sitten siinä vaiheessa, kun tosiaan mä tulin, niin ja se tavallaan... Ja tuossa oli vielä sellainen, niin seuraavana vuonna sitten ei enää tullutkaan keikkaa sisään, eli sitten osoittautuu sen projektibisneksen haavoittuvuus. Ja sä tarvitset jatkuvasti uusia keikkoja. Kyllä. Jos sä olisit SaaS-talo, että se tulisi sen 3/4 edes siitä SaaSista, niin silloin menisi helpommin, mutta jos 2019 ei oikeastaan juurikaan kauppaa tullut, niin... Kyllä, yhtiöllä oli tosi vaikeat vuodet niin kuin 2019-2020, että tavallaan myynnin suhteen niin se tavallaan just
kuivu vähän niin kuin se kasaan se malli sit siinä. Et jos siinä olisi tosiaan niin kuin tullut roppakaupalla niin kuin siinä kohtaa keissejä, niin varmaan olisi pystynyt jatkaakin just tuolla. Mutta se iso kysymys oli niin kuin sit siinä kohtaa, kun näin kävi, että ollaanko me projektitalo vai ollaanko me tuotetalo. Ja sitten tavallaan kun mä tulin sisään, niin kyllä se ohjeistus oli ihan selkeä, että me ollaan, niin kuin, halutaan olla tuotebisneksessä ja siihen tavallaan pitää sitten löytää niin kuin joku sapluna, miten yhtiö toimii. Se, mitä tuollaisessa käy sitten hyvin äkkiä, niin on se, että sitä projektihäntää aika paljon. Jep, kyllä. Ja ollaan myyty helposti enemmän kuin ehkä olisi kyvykkyyttä ollut sillä hetkellä toteuttaa. Joo, se on ehdottomasti näin, ja toi on just se, mitä mä mainitsin siitä niin kuin teknisestä velasta, että tavallaan myy ja sitten, että pysyykö niin kuin tuotekehitys perässä. Ja meille, tai sanotaanko mulle, niin kuin, kun mä tulin 2020 taloon, niin oli oikeastaan, niin kuin, mä muistan niin kuin ensimmäisiä keskusteluja sen aikaisen niin kuin hallituksen puheenjohtajan Kari Mäkelän kanssa, niin kysiin tuli tavallaan niin kuin todettua se, että jos niin kuin yksi asia pitää nyt saman tien niin kuin fiksata, niin se on niin kuin tuotehallinta. Mä siinä otona käytin siihen niin kuin, sit sanotaanko puolen vuoden verran niin kuin itse aika paljon aikaa, mutta että kyllähän niin kuin tavallaan toimari rooli on semmoinen, että sä et voi olla samaan aikaan full-time chief product officer ja toimitusjohtaja, vaan sun pitää tuoda siihen niin sanotusti niin kuin ammattilainen kehiin, ja se oli ehkä niin kuin ensimmäinen iso rekry sitten mikä siinä tavallaan tehtiin, että saatiin siihen tiimiin tavallaan sit se vaadittava niin kuin osaaminen, koska niin kuin analyysin mukaan, mitä siinä niin kuin tavallaan haastattelujen perusteella ja muuta, mitä tehtiin, käytiin koko henkilöstö läpi ja muuta, että niin kuin mikä on se tavallaan henkilöstön ydinosaaminen, niin mun mielestä niin kuin teknologiassa ei ollut missään vaiheessa mitään ongelmaa. Meillä oli todella päteviä kavereita tuotekehitystiimissä ja itse asiassa ympäri taloa, mutta ehkä just toi kompetenssi meiltä niin kuin kokonaisuudessaan niin kuin puuttu. Ja ehkä voi sitten jälkikäteen todeta, että ehkä foundereissakaan ei ollut sitten tavallaan sellaista oikeasti niin kuin, pitkän linjan tuotehenkilöä. Tuotekehityshenkilöt kyllä oli. Projektitausta kuitenkin. Kyllä. Se on luonteva. Projektibisneksessä sulle ei tarvitse niin kuin product manager roolia varsinaisesti. Joo, kyllä. Ja se projektibisneksen, niin kuin, vaikka se on ikään kuin siinä hetkessä on niin kuin helppo myydä asiakkaalle sitä, mitä se haluaa, ja projektitaustaisena niin kuin prosessit ja tällaista on olemassa, niin sit siitä kyllä äkkiä tulee sitä suuri tekninenkin velkaa, että sulla on tuotekehitys jatkuvasti häkkää yksittäisille asiakkaille ominaisuuksia, eikä niin kuin rakenna niin kuin tiukkaa ydintä. Kyllä. Se on just näin. Ehkä se niin kuin meillä kanssa tosiaan niin kuin founderin tausta ja se tapa, miten oli niin kuin niin kuin tavallaan totuttu toimiin, niin se oli varmaan just noin niin kuin kuvasit. Että se on kuitenkin, niin kuin, vaikka monta hyvää SaaS-firmaa on syntynyt niin kuin projektiliiketoiminnasta, mutta se vaatii niin kuin tosi tiukkaa kuria sit siihen ja toimintatapojen niin kuin muutosta. Sinänsä projektiliiketoiminnan niin kuin, tai tuommoisen niin kuin konsultointiliiketoiminnan pohjahan on niin kuin erinomainen lähteä käynnistää semmoinen tuotepohjainen, mutta se vaatii sitten tavallaan niin kuin jossain vaiheessa aika tiukkaa toimintatapojen muutosta. Siinä on monta asiaa, missä voi epäonnistua itse sitä useammankin kerran yrittänyt ja aina johonkin niin kuin umpikuja on siinä ajanut. Eli se on niin kuin vaikea saada siihen volyymi. Sä lähdet kuitenkin niin kuin 1-2 muutaman asiakkaan datasetista liikkeelle tuotteistamaan. Ja sä et oikeastaan välttämättä hahmota siinä, että onko kysymys niin kuin yleisestä ongelmasta. Ja vaikka sä hahmottaisit ehkä kuinka yleisestä, niin sä et välttämättä hahmota, että kuinka sä myisit sitä sitten isommalle porukalle. Kyllä. Se kuitenkin perustuu pitkälle siihen, että sulla on tavallaan se räätälöinti, lupaus sille asiakkaalle, että me tehdään sulle sellaista host, kun sä haluat, ja sitten kun sä menet seuraavalle, niin sä et voi enää sanoa tota. Kyllä. Eikö niin? Sulla on vähän rajoittaa sitä. Ja sulla niin tavallaan moodi vaihtuu, ja se ei ole aina niin kuin kauhean helppoa, ja teillekään se ei ollut tavallaan helppoa. Ei, kyllä se oli just näin, että tavallaan monessa tilanteessa niin kuin jälkikäteen, kun katsoo, niin kuin miten asiakkuudet on kehittynyt tai muuta, niin oli jouduttu tavallaan just lupaamaan tietylle asiakkaalle vähän toisia juttuja ja tietylle asiakkaalle vähän niin kuin toisia juttuja, ja sitten niitä ei saatu tavallaan niin kuin yhdistettyä kauhean hyvin.
No meillä esimerkiksi oli niin kuin yksi ihan case-esimerkki, oli tämmöinen niin kuin soft feature, niin kuin mikä liittyi niin kuin 3D-mallista kuvien niin kuin renderöintiin, niin kehitettiin se, mutta sitten loppupeleissä niin ei saatu myytyä sitä niin kuin läpi koko meidän niin kuin asiakaskunnan, vaan se jäi vähän semmoiseksi, että olisiko meillä ollut sitten 5 asiakasta sille tai jotain, ja meillä on kuitenkin niin kuin, no tällä hetkellä on niin kuin puhutaan 60 asiakasta, kenen kanssa on niin kuin sopimukset. Nämä nyt tulee ominaisuuksia, jotka palvelee hyvin pientä osaa jengistä, ja nyt sen jälkeen sulla on se ylläpito. Ja siinä sä et välttämättä saa sit sellaisia tuloja, mitä sä haet. Nämä on niitä niin kuin kasvavan SaaS-yrityksen haasteita ylipäätänsä, että sä teet lähellä asiakasta, joo, mutta mitä se kannattaa tehdä, ainakin missä tapauksessa. Ja mun mielestä se useimmiten se, missä niinku myyntihän on sellainen, joka mielellään vaatii tuotekehitykseltä kaikenlaista. Et me saadaan tämä keissi sisään, niin meillä pitäisi olla tämä ja tämä ominaisuus. Voidaan me tehdä, hei, olkaa niin kivoja, tehdään nyt tällä kertaa. Ja sitten loppujen lopuksi me tehdään se. Mutta sitten ei mietitä sitä, että auttaako se tosiasiassa myyntiin seuraaville asiakkaille. Eli tavallaan tuoko se sellaista väljyyttä siihen tuotteeseen, että meidän on helpompi pitsata sitä eteenpäin. Ja monesti se tuo kompleksisuutta, se rikkoo sitä tarinaa. Joo, sen sijaan, että se niinku terävöittäisi sitä tai lisäisi kilpailuetua. Joo, se on just näin. Ja sitten ehkä se kans, niinku mikä, niinku jos lisään tuohon, niinku, että mikä meillä oli vähän niinku haasteena just ton tyyppisissä niinku caseissa, mitä tuli tavallaan niinku vastaan asiakaskunnasta, niin oli tavallaan se, että se teknologiapohja, mikä me oltiin rakennettu, niin se ei niinku ollut tämmöinen, niinku, ehkä voi käyttää sanaa multitenant, eli tavallaan niinku me ihan just johtuen tosta, että nähtiin niin isoja haasteita siinä niinku tavallaan räätälöinnissä per asiakas, niin lähdettiin liikkeelle aina siitä, että pistettiin tavallaan niin kuin omat tenant pystyyn niin kuin jokaiselle asiakkaalle. Totta kai koodipohja, mistä lähdettiin liikkeelle, meillä oli tavallaan niin kuin koodi oli niin kuin se koodipohjaiselle tuotteelle oli tietenkin uniformi kaikkien niin kuin asiakkaiden kanssa, mutta sitten siinä tulee just toi, että jos sä mahdollistat vaikka tuommoisessa single tenant ympäristössä sä paat tietyt featureit ja sanot, että ne on tuotefeatureita, niin sitten sun pitää käsin tavallaan aktivoida ne niin kuin joka paikkaan. Ja meille käytännössä sitten, niin kun nämä ongelmat rupesivat niin kulminoitumaan, niin kyllä niin kun mä tulin silloin 2020 taloon, niin kun kävin niin henkilöstöä läpi siinä kysyi, mitkä on niin isoimmat haasteet, niin nimenomaan just tavallaan tuommoinen toiminta, että tuosta haluttiin niin päästä tavallaan niin eroon ja sitten tuli niin ihan suoraan sanottiin, että pitää lähteä reengineeraamaan tuotetta ja me tehtiin sitten semmoinen päätös siinä, että nyt vaan niin reengineerataan tuote silleen, että meidän ei tosiaan tarvii aina aloittaa alusta sitä asiakasprojektia, vaan meillä on multitenant-ympäristö ja sitten nuo featureit on tavallaan niin helppo aktivoida joka paikkaan. Ne on käytännössä niin saatavilla jokaiselle asiakkaalle koko ajan ja sitten helpotettiin niin sitä ja sitten samalla helpotettiin sitä niin kuin käyttöönottoa ylipäätään, että miten saadaan asiakas onboardattua. Ja itse asiassa oltiin tuon reengineeringin niin tavallaan johdosta, niin me pystyttiin laskemaan sen käyttöönoton kustannuksia ihan niin kuin siis todella merkittävästi. Että meillä nykyään, niin kuin, joku voi tietysti kauhistella sitä, mutta että meidän ehkä niin kuin tässä skenessä niin semmoiset niin kuin muutaman päivän käyttöönotot on aika harvinaisia, mutta me kyetään se nykyään niin kuin tekemään. Että meidän niin kuin implementaatiokonsultit menee vaan niin kuin muutama päivä siihen, niin kuin varsinaista työaikaa ottaa ne asiakkaan vaatimukset niin kuin huomioon ja pyöräyttää niin kuin konfori päälle. Ja sanotaanko, että joskus just silloin niin kuin meidän niin kuin, kun liikevaihto oli huipussa, niin kyllä puhuttiin varmaan parista kuukaudesta ennemminkin kuin parista päivästä. Toi ei ole ollenkaan helppo niin kuin hahmottaa sitä, että mikä se säännöstö on niiden eri tuote-elementtien osalta. Että no joo, kyllä. Et siis, jos nyt mennään tällaisiin, niin kuin mainitsin, että meillä on niin kuin joku
vaikka modulaarisia rakennuksia konfiguroidaan, niin siinä voi kuvitella, että kuinka monta elementtiä siltä asiakkaalta löytyy niin kuin katalogista niihin niin kuin, tilapäisiin rakennuksiin. Että se logiikka niiden välillä, että kun asennat tietyn komponentin, niin sä et saa laittaa tiettyä komponenttia tai jotkut niin kuin muut accessori- tai värivalinnat tai muut vastaavat, niin sen koko logiikan implementoiminen tuollaisissa caseissa on tietysti niin kuin, se on aikamoinen suo niin sanotusti. Se on aikamoinen suo, ja sanotaan, että jopa hiukan epäilen, että 2 päivässä saatte edes asiakkaalta sitä ei tietenkään. Se on ihan selvä homma, että silloin se asiakkaan tuotekin on oltava tosi yksinkertainen. Mutta meillä oli niin kuin jopa yksinkertaisten tuotteiden kanssa meillä oli ongelmia. Joo, siis toi on kuitenkin, jokainen tuotelogiikka on yksilöllinen. Kyllä. Sen vieminen tuotteeseen on varmasti varsinainen päävaiva. Niin kuin saada sitä volyymia. Totta kai meillä on niin kuin SaaSissa monasti niin tuotteita, joita täytyy räätälöidä, tietorakenteita, joita täytyy räätälöidä, siis, tai ehkä voisi sanoa, että konfiguroida, ja asiakas ei aina ymmärrä itse, että mitä sen pitää tehdä, tai sitä ei voi tehdä itse palveluna, että tämän tyyppistä problematiikkaa on monella muullakin kuin konfiguraattori-alalla. Puhutaan vähän niistä kumppaneista tai kumppanimallista. Joo. Tämähän on yksi sellainen niin kuin klassinen unelma suomalaisille SaaS-firmalle, että hei, jos me saadaan kumppaneita, niin homma ratkee sillä. Kyllä. Ja sen verran ehkä historiaa, niin näinhän se oli vielä silloin, kun ei tehty SaaSia, eli tehtiin niin kuin perinteisiä asennettavia on-premises softia, niin value-added resellers, varrit, erilaiset kumppanit oli todella tärkeä jakelukanava. Mutta SaaSissa ne toimii aika paljon heikommin. Se on totta, ja siis tässä osana tätä niin kuin meidän, just kun firma, niin kuin Vividworks otti, tai sai Venture Capital-sijoitukset ja lähti tavallaan niin kuin maailmalle, niin siinä niin kuin luotiin tämmöinen toimintatapa, missä niin kuin koitettiin löytää Euroopan ulkopuolisille markkinoille tai vaikka Euroopassakin niin kuin vähän vaikeammille markkinoille niin kuin paikallinen kumppani. Ja se on mun mielestä niin kuin ihan, siinä ei sinänsä ole, niin kuin se on ihan toimiva malli, mutta se ei ehkä ole niin kuin semmoinen autuaaksi tekevä malli. Et niin kuin SaaS on ehkä tuonut sen, että ne niin kuin kumppanitkin, niin jotenkin ne vaan niin kuin olettaa, että kun se on SaaSia, niin tehän osaatte markkinoida ja generoida niitä liidejä itse. Ja sitten ne tavallaan niin kuin ne olettaa, että sinä, kun olet SaaS-firma, niin sun pitää olla se niin kuin drivaava osapuoli siinä. Niin kuin, ja ehkä tämä meillä oli sitten se, niin kuin se iso haaste, että me luotiin niin kuin kumppanuuksia ja niin kuin esimerkiksi vaikka Japanissa, mutta sitten loppupeleissä, niin joo, se voi olla, että niillä on hyvä asiakaskunta siellä ja me pystytään ehkä siitä asiakaskunnasta muutama keissi voittamaan, mutta sitten loppupeleissä niin kuin uusien asiakkaiden voittaminen, niin se on itse asiassa sen SaaS-firman vastuulla, eli käytännössä niin kuin meidän vastuulla, ja meidän pitää silloin olla valmiit investoimaan siihen lokaaliin markkinaan, ja ehkä meillä, niin me ei tajuttu sitä tai ei tehty sitä tarpeeksi systemaattisesti, ja ei kyetty sitten tavallaan näiden kumppaneiden kanssa niin kuin takaamaan sellaista niin kuin jatkuvaa liidivirtaa siitä niin kuin lokaalista markkinasta. No siis tämä on niin kuin klassinen. Jos käyt kumppaneita, niin sun pitää osata myydä kumppanille. Mutta sen lisäksi sun pitää osata myydä niille loppuasiakkaille, koska sun tehtävä on tuottaa sille kumppanille se liidivirta. Niin sä kuvittelet, että se on toisinpäin, mutta se kumppani loppujen lopuksi hakee helppoa kauppaa omalle työlleen. Juuri näin. Ja jos sä oot joku Microsoft-kumppani, niin Microsoft tekee hemmetisti duunia sitä varten, että siellä markkinoissa on kysyntää. Jep. Mutta he ei halua sotkeutua niihin projekteihin. Jep. Ja periaatteessa teillekin sama, te ette halua sotkeutua niihin projekteihin. Että kumppanit on tosiaan kiva, että ne hoitaisi kaiken sen niin kuin likaisen työn, mikä siihen käyttöönottoon liittyy. Mutta he ei taas yleensä halua tehdä sitä duunia, mikä liittyy siihen myyntityöhön. Ja tämä on se, missä me SaaS-yrittäjät säännön mukaan tehdään se niin kuin virhe, että me kuvitellaan, että ne kumppanit myys jotain. Joo, ja sitten siinä on tavallaan semmoinen vähän niin kuin munakana-ongelma vielä, niin kuin, että
tavallaan joo, ne kumppanit sanoo, tai tavallaan ne olettaa, että sä luot niitä liidejä, ja sit niin kuin, jos sä et kykene niitä niin kuin liidejä luomaan, niin joo, sulla on totta kai niin kuin uusi asiakashankintaongelma, mutta sitten sulla on myöskin sen koko kumppanuuden tavallaan niin kuin hallintaongelma, koska jos sulla ei ole niitä keissejä tarpeeksi, niin sitä kumppania ei kiinnosta tavallaan ottaa yli tai hankkia niitä kompetensseja, joilla ne kykenisivät sen softan tavallaan toimittaa sit sille niin kuin uudelle asiakkaalle. Ja meillä just tuli ehkä tätä ongelmaa, ja sitten kun niitä liidejä ei ollut niin kuin tavallaan tarpeeksi, niin sit niin kuin kumppanille ei ollut ehkä kiinnostusta niin kuin just hankkia itselleen niin kuin syvää kompetenssia, millä ne kykenisi itsenäisesti hoitaa, joka tarkoitti sitä, että no sit kun me saatiin se liidi, niin sitten se loppupeleissä meni läpi kuitenkin se prosessi silleen, että Viviworks teki kaikki myöskin ne implementaatiotyöt, ja kumppanille jäi oikeastaan vaan semmoinen niin kuin asiakkuuden hoidon niin kuin rooli siinä. Ja sitten ne ei oikeastaan myöskään niin kuin ansainnut kauheasti. Totta kai Riiselin kautta pikkasen, mutta niin kuin kuitenkin, että heidän marginit on siinä tapauksessa aika pienet. Niin he tekee pääasiassa sen rahan niin kuin ihan muualta kuin siis SaaS-kompensaatiosta. Siis, niistä tunneista nimenomaan. Nimenomaan työtä myymällä. Kyllä. Ja sitten he voi miettiä, että onko heille jotain, jonka he jo valmiiksi osaa, ja heidän on helpompi myydä web-sivujen suunnittelua tai mikä se kumppani business onkaan, räätälöityy koodia tai jotain tällaista, joka ei vaadi niin kuin jonkun monimutkaisen härpättimen ymmärrystä. Kyllä. Niin helposti ne menee sitten myymään sitä, mitä ne jo valmiiksi osaa myydä. Jep, kyllä. Kyllä, se on just näin. Koska ne ei tee niin kuin enempää siitä, että ne myisi Vividworksia. Joo, kyllä. Ja meille oikeastaan niin kuin sit se, kun tämä homma oli tavallaan niin kuin päässyt siihen pisteeseen, että todettiin, että no okei, tämä ei niin kuin futaa, niin ehkä me jouduttiin niin kuin pistää sit fokusta niin kuin suoramyyntiin aika paljon itse. Että me tavallaan niin kuin todettiin, että meidän on pakko saada ensin niin kuin onnistumisia niin kuin suoramyynnissä. Ja sitten ehkä niin kuin jotenkin niin kuin laiminlyötiinkin osittain pikkasen niitä niin kuin kumppaneita, mutta nyt on ollut kiva niin kuin nähdä viime aikoina, että kun me ollaan saatu niin kuin suoramyynti ja liidien generointi niin kuin, ja toimintamalli siihen niin kuin toimimaan, niin yhtäkkiä nämä kumppanitkin rupeaa olemaan taas niin kuin uudestaan niin kuin relevantteja. Ja sitten me kyetään niin kuin sitä tapaa, miten me suoramyynnissä niin kuin meidän go-to-market on, niin vaan sitten niinku soveltamaan sinne niinku kumppanipuolelle. Ja ehkä me päästään tähän go-to-market-malliin sitten niinku jossain vaiheessa tässä keskustelussa vielä lisäksi. No siis se hyvin kuvaat sen, että sun pitää eka osaa itse myydä. Joo, kyllä, just sun näin. Pitää itse luoda sitä markkinaa, silloin sä luot kysyntää niille kumppaneille, just silloin näin. ne kumppanit lähtee toimimaan, mutta se kumppanit ei ole se keino, välttämättä se go-to-market-keino. Ei, se on niinku hyvä apu ja se on hyvä niinku tapa saada semmoista tietynlaista, englannin kielellä varmaan sana on niinku credibility, semmoinen tietynlainen, niinku, että asiakas uskoo sua helpommin, että sä oot oikeanlainen ratkaisu heille, varsinkin jos tavoitellaan niinku enterprise-tason asiakkuuksia, että sulla on niinku, tuolla vaikeimmilla markkinoilla, niin sulla on joku paikallinen siinä, kuka sit kykenee niinku käymään sitä niinku dialogia asiakkaan kanssa. Mennään siihen liidien tuottamiseen. Joo. Te lähditte kääntämään sitä outboundista inboundiin. No joo, tää oli niinku, se on tietysti helppo, kun sä niinku oot melkein niinku napanollissa niinku liidien generoinnin suhteen, niin sit sun on niinku helppo miettiä, että mihin suuntaan tätä nyt lähdetään niinku kääntää, ja jotenkin mulle itselleni, että jos me tehdään, niin kuin me oltiin tekemässä samaan aikaan niin kuin reengineeringia tuotteen puolella, että me tultaisiin enemmän niin kuin SaaS-tuotetaloksi, niin kyllä mä jotenkin niin kuin tosi vahvasti koin siinä kohtaa, että kun me tehdään tämä niin kuin vahvempi tuotteistaminen, niin sit siihen kuuluu myöskin se, että meidän pitää ruveta saamaan inbound-liidejä. Että tavallaan meidän pitää jotenkin löytää ne kanavat, missä meidän potentiaaliset niin kuin asiakkaat on. Ja meillä ei, kun mä tulin taloon ja muutenkin, niin meillä ei oikeastaan sellaista niin kuin varsinaista niin kuin markkinointia oikeastaan ollutkaan talossa. Me oltiin, aikaisemmin yhtiö oli käyttänyt tietynlaisia niin kuin agencyjä avuksi, missä ei sinänsä mun mielestä se on ihan jees, mutta kyllä jollain lailla, niin kuin jos sä lähdet tekemään varsinkin niin kuin inboundia, niin kyllä sulla pitää olla niin kuin kompetenssia
talossa sisällä. Siitä ei vaan muuten tule mitään, sä et voi niin kuin ihan täysin ulkoistaa sitä. Niin tosiaan tehtiin palkkaus siihen ja sitten lähdettiin testailemaan webisivut uusiksi. Kaikki mikä siihen niin kuin liittyy, niin laitettiin käytännössä uusiksi, tehtiin uudet ICP-profiilit ja sitten lähdettiin testaamaan, että mikä homma toimii. Ja kyllä se vaan niin kuin siinä alkuvaiheessa me tehtiin käytännössä niin kuin kahdenlaisia kokeiluja. Toinen oli, että meidän oli pakko tehdä, itse asiassa on hauskaa, että me päästiin niin kuin inboundin outboundin avulla. Eli meidän oli pakko tehdä sähköposti outboundia, koska kukaan ei ottanut meihin niin kuin maailmalta yhteyttä, niin meidän piti ottaa yhteyttä, jotta me saadaan testattua, että toimiiko se meidän copyteksti, toimiiko meidän niin kuin, value proppi ja että onko meidän oletus meidän niin kuin ICP:stä, niin onko se niin kuin oikea. Ja sitten kun tätä tehtiin, niin me saatiin validaatio, että jes, kyllä, eli me ruvettiin saamaan niin kuin outboundilla liidiä. Ja sitten niin kuin samaan aikaan panostettiin niin kuin hakukoneisiin, eli niin kuin SEO-optimointiin tietyille keywordeille. Ja sitten käynnisteltiin niin kuin sisällöntuotantoa. Niin sitten tavallaan niin kuin meillä rupesi niin kuin tämä inboundi näyttää meille niin kuin merkkejä. Eli käytännössä niin kuin ihan isotkin firmat rupesi niin kuin löytää meidät Googlesta, ottaa meihin yhteyttä ja siitä se tavallaan niin kuin lähti sitten niin kuin liikkeelle. Ja sitten sen jälkeen me sitten niin kuin laajennettiin kokeiluja vähän niin kuin aika moneenkin suuntaan. Me kokeiltiin yhteistyötä niin kuin G2 kanssa ja tavallaan niin lähdettiin niin kuin sit myöskin tuohon niin kuin PPC-puolelle, että kokeiltiin niin kuin Capterraa ja tuollaisia kanavia. Sitten lisättiin totta kai niin kuin Google ja Bingiin niin kuin hakukonemainontaa, että ruvettiin maksamaan siitä ja se itse asiassa toimi ihan hyvin. Nämä PPC ei meille ihan niin hyvin toiminut. Ei se nyt ihan niin kuin nollaakaan ollut, mutta ei silleen niin kuin ehkä niin hyvin kuin mä itse olisin ajatellut. Sitten ollaan kokeiltu Facebookia, Instagramia, mitähän kaikkea. Mutta varmaan niin semmoinen niin 10-15 erilaista kokeilua ollaan tehty. Ja nyt ollaan sitten ehkä niinku päästy sellaiselle tasolle, missä niinku, me ollaan pidetty nyt ehkä sellaisen niinku vuosi, 18 kuukautta meidän niinku tavallaan kuukausittainen investointi samalla tasolla tähän inboundiin. Eli me maksetaan niinku tietysti meidän in-house-kulut, mutta sitten me maksetaan niinku agencylle jonkun verran, joka jeesaa meitä tietyissä jutuissa, mukaan lukien sisällöntuotantoa, hakukoneoptimointi, bla bla bla. Ja sitten niin kuin on tietysti nämä niin kuin mainostamiseen niin kuin liittyvät kulut, ja näillä investoinneilla me ollaan nyt sit päästy tavallaan siihen, että me saadaan niin kuin suurin piirtein semmoinen niin kuin 25 kvalifioituu liidiä kuukaudessa. Ja tähän prosessiin meni varmaan niin kuin, mitähän tähän nyt olisi mennyt? Ehkä 2 vuotta suurin piirtein, että me päästiin tavallaan siihen tilaan, että me ollaan niin kuin me pystytään niin kuin ennustamaan aika hyvin, että missä me mennään. Ja nyt on niin kuin sellainen fiilis, että jos olisi lisää rahaa, niin tavallaan pannaan tuohon rahaa ja me tiedetään, että se tavallaan niin kuin tuottaa sitten meille. Pari vuotta ottaa aikaa, sitä on niin kuin ehkä hyvä hahmottaa, että siksi siihen inboundiin pitäisi lähteä hyvin aikaisin, ei silloin kun sulla on kaivo kuiva. Vaan niin kuin sanotaan, että lähtee tekemään sitä kaivoa ennen kuin on jano. Et silloin kun sä lähdet siinä vaiheessa, että sulla on jo jano, niin sit se valitettavasti joudut jatkuvasti menee ei-skaalautuviin keinoihin. Joo, ja tää ei niinku, mä itse uskon semmoiseen tietynlaiseen niinku hybridimyynnin malliin, ainakin meillä, että niinku, et ne tavallaan niinku, siinä on paljon niin kuin synergioita, eli se, että sä pistät tämän niin kuin inboundin pystyyn, niin se jeesaa sua tosi paljon niin kuin outboundissa myöskin. Ja sitten myöskin toisinpäin, että tavallaan niin kuin se, että me oltaisiin niin kuin puhtaasti niin kuin vaan inbound, niin sekään ei olisi välttämättä niin kuin hyvä vaihtoehto, vaan sitä pitää vähän niin kuin miksata ja matchata riippuen niin kuin sitä, että mitä markkinaa sä itse asiassa niin kuin tavoittelet. Meille oli niin kuin, me lähdettiin niin kuin inboundi puhtaasti tekee
niin kuin englannin kielellä. Et me ei, niin kuin, ja itse asiassa vieläkin, niin no, meillä nyt löytyy muutama japaninkielinen web-sivu, mutta käytännössä me ollaan niin kuin panostettu ainoastaan niin kuin englannin kieleen. Sitten voi tietysti kysyä, että no, olisiko kannattanut tehdä ruotsi tai joku saksa, koska ne on kuitenkin tässä lähellä niin kuin markkinoita, mutta jotenkin niin kuin meille, että me kohdistettiin meidän markkinointi niin kuin UK:hon ja nyt sitten niin kuin on lähtenyt tuo jenkitkin niin kuin vetämään ihan puhtaasti sen niin kuin inboundin niin kuin tavallaan perusteella, niin se on ollut niin kuin hyvä ratkaisu sen takia, että tavallaan se potentiaalinen markkina on kuitenkin sit niin valtavan iso, mutta nyt sitten tavallaan niin kuin just kun edetään tässä niin kuin meidän matkaa, niin sitten ne seuraavat kysymykset on, että no mitäs noi sitten niin muut kielet ihan selvästi. Tuossa on aivan keskeistä se, että hahmotetaan, että mitä tietoa porukka hakee. Kyllä. Tai minkälainen otsikko johtaa klikkiin. Eli tavallaan usein me ajatellaan sitä ehkä liikaa hakukonepainotteisesti, että mitä ne niin kuin ihan niin kuin hakuterminä käytetään, mutta ihan yhtä lailla sosiaalisessa mediassa ja muualla, kun me promotaan sisältöä, niin tärkeää on se, että mikä otsikko nappaa kiinni, eli tavallaan mikä niin kuin passiivinen haku heillä on päällä. Jos sä tarjoat tietyn vieheen, niin ne nappaa heti sen kiinni. Joo. Mutta ne ei välttämättä mene Googleen sen kanssa. Joo, ja sit on tietysti just se, että, niin kuin, että se hakutermi tavallaan, niin kuin, tai hakusanat, niin ne indikoi sitä sellaista tietynlaista niin kuin, käyttötapausta, mikä matchaa siihen sun tuotteeseen. Nämä saattaa olla niin itsestäänselvyys, mutta esimerkiksi meidän domainissa on paljon keywordeja, jotka voisi indikoida, että, no, että se saattaisi olla kiinnostunut, mutta se on sitten ihan totaalisen väärä käyttötapaus. Että sitten se on niin kuin, joo, se hakee se asiakas mahdollisesti ratkaisua johonkin ongelmaan, mutta yksinkertaisesti me ei kyetä sitä niin kuin auttamaan. Että se on aika lähellä meitä, mutta ei niin kuin toimi meille. Ja sitten toinen on se, että se asiakas on ainakin niin kuin, niiden hakutermien perusteella niin kuin, jollain lailla indikoi jonkun asteista ostoprosessia. Eli tavallaan, että ne on niin kuin miettimässä ratkaisua, että se ei ole vaan, että se tavallaan on ehkä potkimassa automyyntitermeille renkaita, vaan että se on jollain lailla vähän niin kuin ainakin tosissaan. Ja meillä kesti tässä tunaamisessa, että saatiin niin kuin optimoitua että me saadaan oikeanlaisia liidejä, niin siinä kesti kyllä jonkun aikaa, että tavallaan saatiin ne hakusanat sit indikoimaan näitä kahta asiaa, eli että oikea käyttötapaus ja myöskin, että se asiakas on niin kuin päässyt tiettyyn vaiheeseen siinä sen niin kuin ostopolulla. Pystyt ottaa esimerkki. Jengi saa kiinni siitä, että koska se mitä mä oon huomannut meidän SaaS-firmoilla, niin tuo inbound on niin kuin kauhean vaikea, kun sä oot niin kuin pitsannut tuotetta. Niin sä oot menettänyt niin kuin usein täysin sen touchin siihen, että mitä se jengi siellä asiakaspäässä, niin mitä ne hakee. Joo. Ja siksi mä ajattelin, että ne esimerkit vois tässä kohtaa auttaa porukkaa hahmottamaan, että miten ne niin kuin omassa domeenissa miettii tätä juttua. Joo, no siis niin kuin tästä ehkä ensimmäistä kategoriasta, että hakee niin kuin oikeaa käyttötapausta, niin tavallaan niin kuin meidän piti löytää vain sanat, jotka kuvaa sitä niin kuin meidän softaa ja sitä ongelmaa, mitä me sillä meidän niin kuin softalla niin ratkaista. No joo, siis niin kuin meillä oli aikaisemmin meidän websiteilla käytettiin tosi paljon termiä visual CPQ, mikä CPQ tarkoittaa Configure Price Quote, joka on ihan Gartnerin määrittelemä niin kuin softa-kategoria, että jos sä meet Gartnerin nettisivuille, sä löydät CPQsta kaikkia artikkeleita ja muita, ja maailma on täynnä niin kuin CPQ, tämmöisiä softa-vendoreita. Niin mutta sitten niinku tavallaan toi käyttötapaus, se kattaa niinku aika paljon kaikkea niinku muutakin kuin, niin sitten me käännettiin se kokonaan, että se onkin niinku, että me ollaan niinku 3D-tuotekonfiguraattori. Et se oli se, niinku se hakusana, millä me käännettiin se tosi paljon. Sitten oli tietysti niinku muitakin hakusanoja kuin tämä CPQ, jota jengi käyttää, että ne hakee tietynlaisia ratkaisuja, on niin kuin esimerkiksi vaikka room planningia tai jotain muuta vastaavaa, mutta sitten sä niin kuin rupeat kilpailemaan kaiken maailman niin kuin interior design softien kanssa ja muuta vastaavaa, ja me ehkä siihen niin kuin haluttu lähteä. Että tavallaan se pitää vaan, se on tosi vaikea niin kuin mun selittää niin kuin yleismaailmallisesti, mutta että sun pitää löytää se, niin kuin ne oikeat sanat kuvaamaan sitä ongelmaa, mitä sä niin kuin ratkaiset. Ja sitten toi ostopuoli on ehkä, se on vielä niin kuin vaikeampi. Ja
siinä niinku, en mä tiedä, osaanko mä antaa oikeastaan niinku yhtään sellaista järkevää, niinku, että no mikä on niinku sopiva niinku, keywordi siihen, mutta et se taas sitten ehkä liittyy siihen, että mitä sä tarjoat sun niinku, nettisivuilla. Eli tavallaan meillä oli aika, kun mä tulin, niin meillä oli tavallaan sellaiset nettisivut, että sieltä nyt löytyi ihan hyvin informaatiota meidän ehkä tuotteesta, mutta sitten ei oikeastaan löytynyt mitään muuta. Ja me ollaan sitten tässä osana tätä meidän matkaa, niin nettisivulle on lisätty tosi paljon kaikki elementtejä, mitä se asiakas itsepalveluna mahdollisesti haluaa hakea osana sitä ostoprosessiaan. Eli meillä on terminologi-sivu, mistä löytyy varmaan 200 tämän alan kaikkea termiä ja lyhennystä, jotka on selitetty. Sitten meiltä löytyy suoraan meidän demot ja asiakaskeissit, että pystyy katsoa, että ollaanko me credible ilman kontaktoimatta meitä, että no voitteko te näyttää demon, eli ne pystyy itse tutustumaan. Sitten meiltä löytyy dokumentaatiot ja jotain case studyja, ja sitten tosiaan tässä sisällön tuotannossa niin ne keskittyy nämä artikkelit just enemmän ehkä just selittämään jotain ilmiötä tai juttua, ja sitten ne on tietysti hakusana optimoituja, mutta kaiken tämän tavallaan sisällön tarkoitus on valmistaa sitä asiakasta siihen, että sitten kun se ottaa yhteyttä, niin sit me ei enää keskustella lillukanvarsista, vaan että se on sitten, että no mä oon nyt tsekannut teidät läpi jo tuolta ja näyttää hyvältä, että voidaanko me puhua nyt itse asiasta, että lähettäkää mulle tarjous tai voidaanko me keskustella, että mulla on tämmöinen ja tämmöinen tuote, että onnistuuko tämä edes, että saatteko te tavallaan tehtyä tämän, että kun mulla on tällaisia hankaluuksia ollut aikaisemmin tai jotain muuta vastaavaa. Ja nyt tosiaan me ollaan päästy, ehkä voi sanoa siihen, että totta kai meillä tulee ihan suoraan spammia inboundina, meillä tulee huonoja liidejä inboundina, mutta sitten kuitenkin meillä on saatu nostettua sitä niin sanotusti tällaisten kypsien marjojen määrää per kuukausi aika hyvin. Mä annan tuohon esimerkin toista kautta, jos me ajatellaan tämmöisiä testimonialeja, pidempiä testimonialeja, ja niin yksi mitä yleensä kun niitä speksataan, että mitä me halutaan kysyä, niin me kysytään, että kuinka hyvä toimittaja sä olit. Mutta mun mielestä yksi olennainen lisäasia siihen on saada sieltä asiakas siinä haastattelussa kertomaan sellaisia asioita, jotka ei oikeastaan varsinaisesti liity suhun, vaan liittyy niihin esimerkiksi, kuinka he sai hyväksynnän talon sisällä tai kuinka tätä projektia ajettiin talon sisällä. Sellaisia asioita, jotka jää asiakkaan omalle vastuulle, jotka sitä askarruttaa. Joo. Ja ehkä just se, mitä kuvaat tuossa, on osittain niitä asioita, jotka ei oikeastaan ole Vividworksin tonttia, mutta on sen osa sitä asiakkaan isompaa projektia, jota sen täytyy selvittää ja ratkaista osana onnistuakseen. Joo, ehdottomasti. Ja sitten ehkä meille kaikkein relevantein on, että se asiakas jollain lailla lipsauttaa tai edes paljastaa sen liiketoiminnasta jonkun key pointin silleen, että missä se meidän softa on tavallaan auttanut. Et esimerkiksi tuossa jokunen aika sitten niin yksi asiakas julkisesti steittasi, että he tavallaan lanseerasi uuden tuotelinjan ja sitten otti siihen meidän konfiguraattorin käyttöön ja sitten ne olikohan ne nyt tämä oli siis ihan pieni yritys, niin ne oli luonut sitten 9 kuukaudessa 1 miljoonan liikevaihdon meidän konfiguraattorin avulla. Eli tavallaan tällaisia vaan tidbittejä siitä, että tein tämän konfiguraattorin jutun ja sitten siitä oli mulle ihan suora liiketoiminnallinen hyöty, niin se on aika kova juttu. Silloin se kytketään siihen business-tavoitteeseen, ei johonkin featureen. Että olisi kiva, että meillä olisi tämmöinen Hilavitkutin saitilla, kyllä. Joka voi olla, että sulla on asiakkaalla porukka, jotka haluaa sen Hilavitkuttimen ja osa ei halua, mutta kukaan ei taju kytkeä sitä, että mikä vaikutus sillä on bisnekseen ylimpään tai alimpaan riviin. Kyllä, just näin. Hypätään seuraavaan aiheeseen. Puhutaan vähän urasta. Meillä softa-alalla ei ole hirveän paljon näissä pienissä softafirmoissa tai keskisuurissa, niin ei ole ei perustajatiimiin kuuluvia toimareita.
meillä on jonkun verran sellaisia, jotka on niin kuin aika aikaisessa vaiheessa mukaan tullut, mutta sä oot lähtenyt korporaatiouralta ja todennut, että mieluummin pienet yritykset kuin isot yritykset on niin kuin sopivia työnantajia. No joo, varmaan jonkunnäköinen tuommoinen niin kuin tavallaan tietoinen päätös on tullut jossain vaiheessa niin kuin tehtyä, että pienet organisaatiot on niin kuin hauskempi. En mä tiedä oikein, niin kuin, onko sille mitään muuta niin kuin sellaista konkreettista selitystä kuin se, että näkee niin kuin oman työn kädenjäljet sitten tosi konkreettisesti. Että tosiaan tämä on mun, nyt tämä stintti Vividworksilla niin on mun toinen tämmöinen samanlainen niin kuin keikka, että mä olin aikaisemmin tuossa 4 vuotta semmoisessa firmassa kuin XML Dation, joka teki tällaista SaaSia pankeille ja keskuspankeille maksupalvelutestauksia. Ja sitä ennen sä olit mitä Comptelilla? Joo, mä olin Comptelilla 13 vuotta, se oli mun niin tämmöinen software-bisneksen koulu. Dotcom-aikoina, tai silloin Dotcom-boomin huipulla menin sinne töihin suoraan, tai silloin olin vielä koulussa. Ja sitten sieltä kaverit houkutteli tonne konsulttibisneksen Futuriselle, ja Futulla mä olin sitten kanssa 4 vuotta, ja niistä 2 olin Lontoossa pyörittämässä sitten siellä liiketoimintaa. Mutta sitten sieltä kun tosiaan niin kotiuduin, niin siinä vaiheessa niin jotenkin tuli semmoinen niin selkeä, että ensinnäkin haluaa SaaS-tuotebisnekseen ja mielellään ehkä niin kuin jotenkin semmoinen tietynlainen patriottinen fiilis, että haluaa suomalaisen firmaan ja sitten just, että mä olen semmoinen niin sopivan kokoinen organisaatio, että siellä tosiaan näkee nämä niin kuin omat työnjäljet. Isommassa firmassa on kaikenlaista. Niin, kyllä. Ei siis mun mielestä nämä on niin kuin yksilöllisiä kysymyksiä. Ei mulla ole mitään sinänsä, niin kuin, että toiset tykkää olla isommassa organisaatiossa, toiset pienemmässä. Että se on ihan makukysymyksiä. Mutta tosiaan joo, että toi mitä sanoit tuossa aluksi, että niin kuin toimari tulee niin kuin ulkopuolelta, niin se on tosiaan jotenkin niin kuin Suomessa se on ehkä tietyllä tavalla niin kuin harvinaisuus. Et jotenkin ehkä jos yleistää sille tosi karkeasti, niin että minkälaisissa keisseissä ulkopuolelta tulee toimari, niin kyllä mä niin kuin näen, että on ainoastaan 2 keissiä. Eli toinen on se, että mennään todella kovaa ja on saatu niin kuin esimerkiksi iso sijoitus ja sitten halutaan niin kuin tuoda siihen foundereiden niin kuin lisäksi puuttuu joku kompetenssi tai mikä tahansa, mutta tavallaan nähdään, että okei, tässä kohtaa on hyvä tuoda niin kuin ulkopuolinen toimari. Mutta sitten se toinen keissi on niinku vielä, se on niinku sitten ehkä se dramaattisempi, joka on se, että yksinkertaisesti on mennyt vähän huonommin. Että ei ole vaan saatu tehtyä niitä juttuja, mitä on niinku pitänyt. Ja sitten pitää tavallaan ehkä niinku palkata tämmöinen niinku asioiden fiksaaja niin sanotusti. Ja ehkä tämä on ollut se niinku keissi, millä mä oon sitten tullut niin kuin näihin 2 yhtiöön mukaan. Mä otan 3, vuodet tulee täyteen. No se on totta, joo. Se on niin kuin perheyrityskontekstissa, mutta myöskin software-yrityksissä alkaa olla yhä enemmän niin kuin, pitkän linjan yrityksiä, joissa ei välttämättä eläköityminen tule eteen, mutta voi olla, että niin kuin ravikyky rupeaa hyytymään ja perustaja tai ennen toimarina toiminut perustaja toteaa, että nyt hän haluaa elämältä jotain muuta, mutta firmasta kai pääsee eroon. Joo, kyllä, se on just näin. Minkälaista on sitten lähteä niin kuin uuteen firmaan mukaan? No näissä molemmissa tapauksissa niin kyllä se on ollut, niin kuin, ja varmaan se on se, niin kuin mulla on muutama tuttu, ketkä on tehnyt vähän samantyyppisiä niin kuin projekteja tai hommia, niin kyllä se on aina niin kuin hyppy tuntemattomaan, se on hyppy niin kuin syvään päätyyn. Ja sitten katsotaan, että osaat sä uida vai ei. Joo. Toki onneksi niin kuin kun on niin kuin pieni yhtiö, niin ei se nyt aina ole niin kuin silleen, että siellä mitään niin kuin haita siellä uimalta suiskettelee, mutta kyllä siinä niin kuin paljon tulee asioita, joita sä et yksinkertaisesti vaan niin kuin kykene millään due diligencella niin kuin selvittää. Et siihen melkein niin kuin tällä tokalla kerralla, kun me menin niin Vividworksiin, niin vaikka meillä oli siis hallituksen puheenjohtaja kuvasi erinomaisesti yhtiön tilan,
Kaikki mitä hän sanoi piti niin kuin paikkansa, mutta sitten tavallaan niin kuin, kun sä rupeat haastattelemaan henkilöstön läpi ja käymään kaikki datat läpi, mitä nyt vaan niin kuin yhtiöstä niin kuin löytyy, niin sitten sieltä löytyy, niin kuin, että jahas okei, että tämäkin pitää fiksaa ja noin poispäin. Ja sitä vaan niin kuin, tavallaan, että siihen kannattaa niin kuin valmistautua. Mutta toisaalta mun mielestä se on niin kuin osa tämän duunin myöskin niin kuin sitä hauskaa puolta, just että missä sä pääset sitten tavallaan niin kuin tekemään asioita. Et jotenkin ehkä sitten varmasti multakin kuuluu niin kuin negatiivisia kommentteja aikaa myöten, mutta kyllä mä itse näen, että mä oon semmoinen tietynlainen niin kuin sinnikäs optimisti, että että kyllä nämä asiat saa niin kuin fiksattua. Totta kai niin kuin se vaatii sit joissain tapauksissa niin kuin sinnikkyyttä ja ensin tulee epäonnistumisia ja muuta, mutta niin. Tavallaan sun pitää olla tietynlainen niin kuin sinnikäs optimisti, jotta sä uskot, että no okei, se on niin kuin hirveellistä asioita, jotka sun pitää vaan niin kuin fiksaa. Ja joissain tapauksissa se saattaa se yhtiö jopa olla niin kuin sellaisessa tilanteessa, että jos sitä ongelmaa ei fiksata, niin me ollaan niin sanotusti kusessa. Ja sitten vaan niitä niin kuin priorisoi sen listan ja yrittää löytää niin kuin ne siitä listalta, missä on niin kuin tavallaan tietynlainen, niin kuin, että se on kiireellinen asia ja sillä on niin kuin iso impakti siihen sen firman niin kuin toimintaan ja sitten niitä rupeaa tekemään. Kerro vähän vielä sitä prosessista, miten tuommoinen niin kuin keskustelu käydään sellaiselle, joka ehkä haaveilisi toimitusjohtajan stintistä, niin miten se prosessi menee, että niin tarkoitatko niinku siis mitä keskustelua? Rekrytointiprosessi ja se, että sä kuitenkin käyt tietyn due diligencein, että uskallat sä lähteä tähän hommaan mukaan. Joo. No varmaan niinku, tietysti verkostot auttaa, että se nyt on varmaan tämmöinen niinku klisee, että niinku, pitää olla laajat verkostot ja sitten jotain tietysti niinku näyttöä, että sun nyt on niinku, kykyjä. Mutta näin nyt on niin itsestäänselvyyksiä. Jotkut firmat hakee kyllä ihan headhunterillakin. Että tämä mun toinen stintti tai eka stintti oli niin kuin headhunterin kautta. Mutta ehkä mä sanoisin, että kyllä se ehkä mun kokemuksen perusteella niin tyypillisempi tapa on vaan, että ne hakee verkostoistaan hallituksen kautta, haetaan verkostoista joku sopiva tyyppi ja sitten haastatellaan ja noin poispäin. Joo. No sitten se, niin kun, että mitä voisi niin kun, siinä vaiheessa, kun sulla ei ole vielä niin kun nimeä paperissa, niin mitä voi selvittää, niin se on kyllä oikeasti rajallinen, koska voi joissain tapauksissa, niin kuin esimerkiksi Vividworksilla, niin mä kykenin kyllä, että hallituksen puheenjohtaja ohjasi hyvin, juttelee pari muun hallituksen jäsenen kanssa ja sitten myöskin ihan niin kuin henkilöstön kanssa ja foundereiden kanssa noin poispäin, että niin kuin pystyi saamaan tietoa jo ennen sopparin sainaamista ihan hyvin, mutta aina se ei ole niin kuin mahdollista. Voi olla esimerkiksi joku tulehtunut tilanne tai jotain muuta vastaavaa, että sä et vain yksinkertaisesti kykene niin juttelemaan kenellekään. Sitten sun on niin kuin luotettava tietysti siihen dataan, mitä on niin kuin saatavilla, niin sitten sun pitää vaan pyytää esimerkiksi jollain lailla niin kuin saada ensinnäkin taloustiedot. Se on niin kuin ihan A ja O, että sä tiedät tavallaan, että, no niin, että kuinka välitön kriisi on tulossa sieltä tavallaan niin kuin talouspuolelta, varsinkin esimerkiksi kassa. Kannattaa selvittää etukäteen. No sitten se seuraava on ehkä, niin kuin, että no niin, että kun yleensä sitten, niin kuin, joku joskus on sanonut, että niin kuin, myymällä hyviä keississä fiksaat kaikki ongelmat, niin sitten tavallaan niin kuin toinen on, että näyttäkää CRM tai antakaa niin kuin dumppi CRM:stä, että mitä keissejä on niin kuin funnelissa ja sitten rupeaa yrittää niin kuin selvittää niitä. Että noi on niin kuin semmosia juttuja. Ja sitten mitä mä itse tein, niin kyllä mä ihan suoraan niin kuin googlasin ja tavallaan yritin löytää tietoa, niin kuin, että mitä asiakkaat sanoo. Muistaakseni Vividillä mä jopa löysin jonkun asiakkaan, millä mä ihan soitinkin ja kysyin, että niin kuin, mites tää? Ja sitten niin se, kun sä googlaat, niin tavallaan se, että mitä yrittää löytää, niin on ehkä, mulle itselleni oli niin kuin se tuotteen tila jotenkin. Että mulle niin kuin Comptelin aikoina eräs esimieheni totesi, että tavallaan silloin kun sä oot semmoisessa tilanteessa, missä niin kuin sä voit uskoa siihen, että tämä tuote toimii, se on hyvä ja niin kuin asiakkaille ja menee eteenpäin, niin se on niin kuin tosi paljon. Ja se on niin kuin ollut semmoinen asia, mitä mä oon yrittänyt sitten tavallaan niin kuin löytää tietoa siitä, että missä me niin kuin mennään, että onko tämä tuote niin kuin rikki, mitä asiakkaat siitä sanoo,
onko siitä tullut releasejä tai onko siitä niin kuin tullut uusia featureita, miten se on kehittynyt aikaa myöten, koska tietysti vaikka ei historiaa ole tai niin kuin tulevaisuudesta, niin kyllä se ainakin jotain track recordia kertoo, että onko siellä tehty niin kuin asioita. Ehkä tommosia ajatuksia tulee mieleen. Jos ne tiivistää, niin talous tietenkin. Juu. Tuote. Tämähän on yksi sellainen, mistä niin kuin usein niin kuin saatetaan feikata. Kyllä. Että kerrotaan, että tuote on niin kuin hemmetin hyvä. Se on se niin kuin myyntipuhe. Mutta sitten asiakkaiden kommentti voi olla jotain muuta, että ei tämä nyt niin tärkeä meille olekaan. Ja sitten toisaalta tekin näkemys voi olla, että tämä on ihan kauheat kuraa, että äänituskin pysyy pystyssä. Kyllä. Se ei puhalleta tyyppinen. Että se on niin kuin oikeastaan montakin dimensio tuotteeseen. Sitten tullaan siihen myyntiputkeen. Tämä on tyypillinen, jossa usein niin kuin myyntikin feikkaa. Et edellisellä toimarilla tai kuka sitä vetääkään, niin voi olla jopa väärä käsitys siitä, että missä me niin kuin myynnillisesti mennään, jos ei se halua katsoa niin kuin keisseihin syvälle. Et voi olla, että kuukausi toisensa jälkeen niin silloin ne samat keissit edelleenkin todella lupaavina, mutta ne ei vaan closeudu ikinä. Kyllä, se on just näin. Ja sitten tuossa tulee just se, että kun sä oot tsekannut ne tavallaan niin ne etukäteen, sä oot muodostanut jonkun niin kuin mielikuvan siitä, että miten asiat niin kuin on, niin sitten niin kuin, kun sä pääset niin kuin oikeastaan niin kuin aloittamaan, joka musta se tärkein on, että sä pääset juttelemaan ihmisille. Joo. Niin sä pystyt verifioimaan sitten niin kuin sen niin kuin sun ennakkokäsityksen. Joo. Ja sä pystyt oikeastaan niissä haastatteluissa joissain, niin sä pystyt menemään aika syvällekin siihen ongelmaan tai niihin ongelmakohtiin. Tai sit sä huomaat niin kuin saman tien, että okei, se mitä mä olin niin kuin luulin kattoneeni etukäteen, niin niistä haastatteluista käykin niin kuin hyvin nopeasti selville, että itse asiassa asioiden tila on ihan täysin toinen. Se voi olla, että se ei olekaan ongelma tai muuten, mutta että toi on ollut mulle niin kuin tosi tärkeä. Ja sitten ihan ehkä semmoinen, niin kuin, että siinä alussa varsinkin, niin just joku eka 90 päivää, niin kyllä siinä kannattaa jotain niin kuin riuskaa tehdä. Että niin kuin harvemmin pääsee sellaisella, niin kuin, että niin kuin vaan vähän niin kuin kattelee ja passailee, niin sä et sillä yleensä kauhean hyvää niin kuin alkuun pääse. Eikö se vähän vaarallinenkin? Sä et ole ihan kunnolla sisällä firmassa vielä, ja sitten se joudut samaan aikaan tekee jotain näyttävää. No ei se tarvitse olla välttämättä, mä en tarvita niin kuin näyttävää, mutta tavallaan pitää saada konkreettisesti jotain aikaiseksi. Että niin kuin joku ajaa jotain muutoksia sisälle ja vähän niin kuin todistaa, että hei, että niin kuin, tänne ei ole tultu niin kuin hymistelemään, vaan että nyt oikeasti tavallaan niin kuin tehdään jotain. Ja sitten niin kuin siitä se, mä itse asiassa koe yhtään, että se on niin kuin silleen, että pitää niin kuin, että se voi olla ihan pikkujuttujakin. Mä tarkoitan ehkä se näyttävyydellisesti, että näytät myöskin tiimille. Joo, niin kyllä. Joo. Sitä, että se niin kuin, tavallaan jotain, että tänne on tultu tuomaan joku uusi tuuli. Joo, kyllä. Ja useinhan siis, totta kai se mitä sanoit, että siinä on niinku riski, että sä oot saattanut tehdä niinku väärän päätelmän, mutta toisaalta sitten niinku päättämättömyys on myöskin päättämistä. Eli tavallaan mieluummin päättää itse, että mä teen sen niinku väärän päätöksen. Ja sitten toisaalta niinku sillä, mä itse koen, että kun lähtee tekemään niitä niinku muutoksia, niin se on joku semmoinen suomalainen mentaliteetti, että tavallaan sä näytät niinku esimerkillä, että näin me tehdään, että me mennään nyt niinku tähän suuntaan ja oot itse siellä etunenässä. Niinku, ei silleen, että ainakin itse koitan, että en olisi niinku missään norsulutornissa, vaan niinku itse mukana siellä tekemässä niinku ihmisten kanssa, niin sitten se tavallaan niinku, toivottavasti ainakin niinku luo semmoista luottamusta, että okei, nyt asiat lähtee kääntymään parempaan suuntaan. Pitääkö olla niinku idea siitä, mitä sä tuot, mikä sun juttus on tai mitkä ne sun jutut on jo ennen kuin sä tuut ruoriin? No kyllä mun mielestä joo, että niin kuin mä sanoin, niin se ennakkokäsitys on hyvä muodostaa, koska siinä niin kuin, sit sun pitää lähteä aika rivakasti niin kuin, ja riuskasti tekemään niitä niin kuin juttuja, mutta toki sit sun on oltava sille adaptiivinen, että ehkä se sun ennakkokäsitys saattoi jossain kohtaa sit niin kuin muuttuukin siinä, kun sä selvität niitä asioita. Kuinka tärkeää niin kuin tiimikulttuuri, tämän tyyppiset asiat ja niin kuin työntekijän sisäiset jännitteet tai niiden olemattomuus on tuossa niin kuin DD-vaiheessa sulle? Sä et ole mitään maininnut sitä, sen takia mä kysyn. Joo, toi on hyvä kysymys.
Ehkä se ei näissä tapauksissa ollut niin kuin tavallaan issu, että niin kuin tuntuu, että ei siellä ole mitään niin kuin red flaggeja. Voi olla joo. Ehkä en mä ole kokenut, että ainakaan noissa keisissä, missä mä oon niin mennyt, että olisi mitään niin kuin ihan super tulehtuneita niin kuin juttuja ollut. Ehkä se on, että mä en vaan osaa sanoa, koska ei ole niin kuin ollut. Mutta kyllä mä silleen niin kuin itse koen, että niin kuin se, että mitä ihmiset sanoo ja kokee, miltä se työ tuntuu tai minkälainen se firma on, niin sillä on itse asiassa tosi paljon niin kuin merkitystä kyllä. Että sun pitää olla silleen niin kuin isolla korvalla kuunnella sitä, mitä ne ihmiset niin kuin sanoo siitä yhtiöstä. Muuten siitä hommasta ei niin kuin tule yhtään mitään. Jos se joutuisi jotain kulttuuriasioita lähteä fiksailemaan, niin siihen palaa äkkiä aika paljon aikaa. Joo, on tosi vaikea saada tiimiä kuntoon tai jos siellä on niin kuin ihmissuhdeongelmia sisällä osastojen välillä tai porukan välillä, niin taaskin sellainen, totta kai sä voit kirveellä niitä ratkoa, mutta se on aina vähän vaarallinen tapa lähteä heiluttamaan, jos sillä joutuu lähteä liikkeelle. Kyllä, ehdottomasti. Ja sitten tavallaan niin kuin noissa, niin se, että toimitusjohtaja huutelee, että meillä on, niin kuin pitää olla parempi kulttuuri, niin sillä ei ole mitään merkitystä. Se on ihan sama kuin huuteli sitten niin kuin metikkään. Sen takia se on niin tärkeää, että founderit on hoitanut sen homman kondikseen. Niin että se ottaa niin kuin, sä voit sitä niin kuin rekryillä pikkuhiljaa rakentaa, mutta se ottaa ihan hitosti aikaa. Niin, siis niin kuin, ei se mun mielestä founderit on rakentanut niin kuin omanlaisen niin kuin juttunsa siinä ja sit sä yrität niistä ottaa ne niin kuin hyvät jutut. Niin kuin Vividworksilla oli monta tosi hyvää juttua, mitkä pystyi saman tien sanoa, että vahvistetaan näitä juttuja. Mutta sitten tosiaan niin kuin rekryillä sä pystyt sitten niinku muuttaa sitä niinku kulttuuria myöskin niinku tiettyyn suuntaan. Joo, mutta se on niinku tosi... Se on pitkä tie. Se on pitkä tie. Se on pitkä tie. Ja myöskin omalla lailla kallis tie. Että... On, mutta toisaalta sit usein monissa firmoissa on niinku sellaista niinku niin sanottua luonnollista poistumaa, että joku on tehnyt 10 vuoden uraa ja toteaa, että okei, ehkä mä menen johonkin muualle ja sitten sä voit tavallaan niinku tuoda vähän niinku semmoisia tyyppejä sisään, jotka niinku edustaa tai tekee asioita tietyllä tavalla, jota sä koet, että no, tämä on se kulttuuri, mitä me halutaan niinku edistää. Mennään loppukysymykseen. Jos sä olisit nyt 25-vuotiaana sieltä työelämään hyppäämässä, niin mitä ohjetta antaisit itsellesi? Nyt kun tiedät sen, mitä tiedät. Lähtäisitkö itsesi samalle polulle vai sanotko, että oikaiset tosta tai älä nyt ainakaan tänne päin lähde? No en mä ehkä sanoisi, että älä nyt ainakaan tänne päin lähde. Jotenkin tää mä oon ollut koko ajan koulusta lähtien softabisneksissä mukana. Mutta ehkä se semmoinen, että siihen aikaan kun tosiaan mä astuin tähän työelämään, missä oon, niin kaikki meni Nokialle duuniin ja tämmöiset isot korporaatiot oli ne hienoimmat työpaikat, mitkä oli kaikissa listauksissa, ja nykyään asia ehkä ei ole niin. Sillä miltä työelämä näyttää nykypäivänä ja minkälaisiin firmoihin jengi tykkää mennä, niin ehkä sanoisin, että ota sille 2 femmalle, niin sanoisin, että ota enemmän riskiä vielä työelämässä. Että tee vielä rajummin sitä, mistä itse tykkäät ja tavallaan kehitä itseäsi siihen suuntaan. Et se on ehkä semmoinen, ja siihen just kuuluu ehkä sitten erinäköisten mahdollisuuksien tavoittelu, mahdollisesti yrittäjyys ja tollaiset noin, mutta että en mä ehkä sen enempää isompaa guidancea tai suunnanmuutosta itse omaa uraani tekisi. Kiitos Jarkko. Kiitoksia. Täällä on oikein kiva keskustelu ja toivottavasti yleisökin sai tästä irti. Ja tosiaan, jos tarvitsette visuaalista konfiguraattoria, niin Vividworksilta niitä löytyy ja sua pystyy seuraamaan LinkedInissä, eikö niin? Kyllä vaan. Ei muuta kuin näihin ajatuksiin etsikäähän sitä menestystä ja kuullaan sitten seuraavassa episodissa taas lisää. Moi moi!